No, matkamies, tulee kyytti. Joo, kiitos. Jaa, sä olet pannut poka puvun päälle ja lähtenyt vähän omille lomiin. Eikä mihin suuntaan sä oot menossa? No kyllä pitäis... niin etteen käsin ajeneltiin. Kato, pitäis päästä tuonne Tukholman seudulle, että onko se siihen suuntaan. Siellä olisi pari pätkäluontoista duunia mukaan. Kyllä minä saatan koukata tietenkin. Meillä on Antwerpenhin menossa. Meillä on äkään Lompolosta tulossa Kemin ja Simon kautta ja sitten Jyväskylän Melohtietä ja sitten Laukkaan ja siitä sitten tuon Heinolan ja siinä Hartolan ja sitten Koukkaan sieltä kierrän sitten Turun ja sitten Porin lääni sitten ja Ivalon ja sitten Helsingin ja Tampereen ja Kuopio ja Vääksyn läpi siitä. Mie menen Tukholmaan, niin äkkiähän mie heitän. Ei se ole, että... Mikä mies se oli? No mikäs mä? Ihan vaan tällainen. Matkamies. Se kun matkalla olla, jaa. No. Olen töihin mennyt Tukholmaan. Töihin joo. Joo, niin mie vähän katoin, että se on sen näköinen. Että niin. Mie olen itsekin paljouessaan, nuoruudessaan. Mie Tukholmassa kulin kato, kun mie olin niin autoja... Silloin kun me olin jo loppina, niin maalasin. Siellä Volvoa tehtiin silloin Tukholmassa, niin nehän teki ensin tätä pienoismalleja. Ajaa. Joo, pädekästähän, niin... Sitten ne huomasivat ruottalaisetkin, että ne on vähän liian pieni, ettei niihin mahu pokaan rekkamies istumaan. Aivan. Pienoismalleja, eli piti tehdä oikea auto. No, vähän semmosia Volvo-luontoisia hommia mullakin siellä. Niin me ajattelin, että siihen varmaan tätä Volvo markkasin kaverit. Tuleeko se? Kyllä, mie osa mun serkkupuolta. Mie tunnen niin. Etkä siihen ryökkäile minun lompakon vien. No mitä sä jätät sitä? Älä siihen mulle saakaan. Mie jättää oman lompakkoni ja anna Veikkonen takaisin. Mie ei sitä tuolla lailla pidä. Kyllä mulla rahaa on. Olen mie itekin kuule joskus ollut noissa ryökälhein hommissa. Miehän olin ryökälheinä kuule. Mie perhanaan mie ryöstin kuule Antwerpenin sypi. Joo. Elekatti kuule, ja se kun no, öiseen aikaan tuolla lailla justiin, niin me meni oven vierestä siinä, ja peru kuule, kun kävi niin, että se ei sitten ne rahat ei käyneekään enää Kählompolon osuuspankissa, niin vaihossa. No miksei? No ne oli isompia seteleitä. Niin.